top tip top tip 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 top tip tip top. Voi ei! Tämä onkin pelkkä tip tip tip. Minä luulin, että tonttujoukko silloin varpa hillaa, mutta ei. Tip tip tip. Lumi sulaa. Minun piti vain torkahtaa ja nyt olen nukkunut talven yli, talven ohi, talven läpi. Kyllä nolottaa. Joulukalenteri pitää avata ja räystää tippu. Vettä valuu niskaan ja talvihattu sulaa. Parempi vaihtaa keväthattuun. Heti tuntuu keveämmältä. Unohdinko minä esitellä itseni? Minun nimeni on Mielikki Mutta ja minä asun ehkä talossa. Ai Mielikki. Kyllä. Teillä lapsilla on sellaisia nimiä kuin Aada ja Noora ja Leo ja Emil. Ja te asutte kotitaloissa ja näette minut ruudulta, puhelimen tai läppärin tai telkkarin ruudulta. Mukavampi olisi kutsua teidät tänne ehkä taloon, mutta käytämä näinkin. No niin, joulukalenteri alkaa. Kaikki tiesi toivovat, että sataisi lunta. Mutta se ei ole nyt mahdollista. Talveen ei ole paluuta ennen kuin vuoden kierto on tehty. Vuoden kierto, kierros, kiemura, ympyrä, ympäri, ämpäri. Ja miksi pitää mennä ympäri? Siksi, että peruuttaa ei voi. Autolla kyllä, mutta ajassa ei voi. Meidän pitää vaeltaa koko kierros läpi, kevät ja kesä ja syksy. Vasta sitten tullaan siihen samaan paikkaan, mihin minä nukahdin. Vai samaan aikaan? Ei vaan paikkaan. Nukahdinko minä aikaan vai paikkaan? No talveen kuitenkin. Ja nyt olen keväässä. Miten sen selittää? Aurinko pyörii avaruudessa ja maapallo pyörii auringon ympäri. Ja kuupallo taas pyörii maapallon ympäri. Ja kuupallon ympäri pyörii avaruusromua ainakin. Mutta vuosi vieri ja kierii auringon mukaan. Ja niin pyörii päiväkin. Aamusta ei pääse iltaan hiipimällä yön kautta, vaan päivän. Eikä keväästä jouluun voi oikaista talven kautta. Niin, että antaa vuoden kiertää. Minä lupaan, että kun joulu alkaa olla lähellä, me päästään takaisin talveen. Ja silloin täällä sataa lunta. Aivan varmasti. Ja Mielikki antaa itselleen lumipesut ja lumipusut. Ja saa uuden talvihatun päähänsä. Odotetaan. 23 yötä joulua. Kyllä, kyllä, totta, totta, tietenkin. Mutta, miksi, miten niin? Koska, siksi, siten niin. Ajattelen ajatusta niin tai näin. Tutkiskelen tapausta toisinpäin. Vuosi pyöri joulu joutu nimittäin. Sen koetaan, kevät, kesä, syksy, talvi hoetaan.